Moikka! Tänään tehdään valitus, eli valitetaan. Mulla on ihan oikea tosi elämän esimerkki, sillä viime lauantaina mä tulin Tukholmasta Turkuun laivalla. Olin siis päivä laivalla ja mun piti Turun satamassa ajaa sitten auto ulos laivasta. Mutta kuinka ollakaan, kun hyttisiivous alkaa vähän ennen kuin saavutaan satamaan ja otetaan lakanat pois sieltä, niin hyttisiivooja epähuomiossa vei mukanaan mun kengät lakanoitten kanssa ulos. Ja toisin sanoen, mulla ei siis ollut kenkiä, kun mä lähdin laivasta ulos. No, nyt mulla on uudet kengät, eikö se ole kivat? Mutta joka tapauksessa en mä ole tyytyväinen, että joku vie mun kengät ja mä joudun heti ensimmäiseksi Suomessa järjestämään itselleni uudet kengät. Niinpä tässä videossa me tehdään sekä kirjallinen että suullinen valitus viikingille. Tervetuloa mukaan valittamaan! Tervetuloa viikinlaiville. Kaikilla matkamiehillämme on juuri nyt puhelu. Olkaa hyvä ja odottakaa hetki. Pien on teidän vuoronne. Myös kommenttiin viikinlain. Alla voidaan löysyseen järjestää yhtäältä just nyt. Vaan uudon kenttä. Snart ei ehtyä. Welcome to viikinlain. All our lines are busy at the moment. Please hold on. Soon it will be your turn. Olette jonossa. Odottakaa sulkematta puhelinta. No, Haikala Raisa tässä, hei. Oisin halunnut jättää valituksen mun viime matkasta. Onko tää oikea numero vai mihin voisin olla yhteydessä? Et haluaisin jättää valituksen mun viime matkasta. Onko tää oikea numero vai mihin voisin olla yhteydessä? Mä oon tehnyt sen itse asiassa jo, mutta mä haluaisin tiedustella, että mikä mahtaa olla tilanne, koska mulla on kengät hukassa. Eli heillä ei ole mitään puhelinnumeroa olemassa? Ei ole. Aha, no sehän on näppärä. Hyvä, kiitoksia. Hei. Niin, eli toisin sanoen, heillä ei yllätys ole puhelinnumeroa, johon voisi jättää valituksen. Mun mielestä aika huonoa asiakaspalvelua, että ainoastaan sähköpostilla saa asioista valittaa. No, mutta tehdäänpä sitten uudelleen kirjallinen valitus. No niin, kirjoitetaanpa siis uudelleen sähköpostia. Tämä on nyt itse asiassa mun toinen kirjallinen valitus viikkarille asiasta, koska en ole kuullut, että asiaan olisi millään tavalla palattu. Valitus eli reklamaatio. Mä valitan, koska en ole tyytyväinen johonkin. Mihin mä en ole tyytyväinen? Mä voin olla, että mä en ole tyytyväinen palveluun, ruokaan. Mihin mä en ole tyytyväinen? Okei. Täällä viikkarin sivulla on erikseen asiakaspalautteet. Eli millä hakusanalla sä löydät Googlesta sen yrityksen valitusosaston, jonne olet yhteydessä, googlaa firman nimi
ja asiakaspalautteet tai firman nimi, reklamaatiot, firman nimi, valitukset. Täältä löytyy sähköposti, johon mä voin toimittaa mun valituksen. Lisäksi täällä lukee, että mikäli teet reklamaation, tarvitsemme aina varausnumeron, matkavarauksen tiedot ja yhteystietosi. Palautteet toivomme saavamme välittömästi matkan jälkeen. No joo, ei ole kuin pari päivää mennyt ja laitoin valituksen myöskin lauantaina tai viimeistään 2 kuukauden sisällä matkasta. Toivomme, että ensisijaisesti otat yhteyttä laivan henkilökuntaan matkan aikana. Tehty, mutta asia ei varsinaisesti edennyt, koska satojen lakanoiden joukosta yksiä kenkiä on aika mahdoton löytää. Okei, eli lähdetäänpä kirjoittamaan sähköpostia. Ensimmäisenä laitetaan otsikko. Mä kirjoitan otsikoksi nyt pelkästään lyhyesti ja ytimekkäästi, että valitus. Aloitus, hei, on aina hyvä. Mä en tiedä, kuka sitä lukee. Voin sanoa myöskin, että hyvä vastaanottaja, mutta mä aloitan nyt vain lyhyesti ja ytimekkäästi, hei. Sitten kerron ensimmäiseksi, että mitä valitus koskee. Matkustin lauantaina ja hetkinen, se oli niin paljon kuin 17. kesäkuuta Viking Graceillä Tukholmasta Turkuun reittimatkalla. Mä haluan korostaa, että se oli reittimatka. Mä en ollut risteilyllä, mä en ollut huvittelemassa. Eipä sillä, jos kengät katoaa, niin onhan se risteilyllä yhtä paha juttu, mutta olin reittimatkalla ja haluan sen tässä erikseen mainita. Varausnumero on ja hyttimme numero oli 8326. Palaamme Tukholmaan Graceillä torstaina, se on 23.6. Matkan aikana siistiä saapui hyttiimme ottamaan likaiset lakanat. Olimme hytissä itse siivouksen aikana. Siistiä heitti lakanat lattialle ja ottaessaan likaiset lakanat mukaan hän otti epähuomiossa kasan mukana kenkäni. Puoli tuntia ennen saapumistamme satamaan olimme lähdössä autokannelle, kun huomasin, että kengät ovat kadonneet. Minulla ei ollut toisia kenkiä mukana. Etsin välittömästi hyttisiivoojan, joka ilmoitti asiasta vastaan ottoon ja nopeasti penkoi lakanoita, penkoi etsi, jos kengät olisivat löytyneet. Ymmärrän, että satojen likaisten lakanoiden joukosta on mahdotonta löytää kevyitä kesä
kenkiä. Kengät olivat keltaiset, Wonders-merkkiset, tai ehkä keltamustat. No eipä silloin väliä, kuinka monet kengät heillä on. Kengät olivat keltamustat, Wonders-merkkiset naisten balleriinat ja niiden ostohinta oli lähes 100 €, joten olen erittäin harmissani, ne oli mun lempikengät, kenkien katoamisesta. Lisäksi laivasta poistuminen paljain jaloin oli, voisinko jopa sanoa, että se oli vähän nöyryyttävää, mutta ehkä ainakin epämiellyttävää. Autossa pojallani oli onneksi varakengät. Muuten olisin joutunut ajamaan autoa paljain jaloin. Koska laivasta piti poistua ja en halunnut pidätellä muita automatkustajia, lähdin kannelle ajoissa sen enempää valittamatta kengistä. Jätin ensimmäisen kirjallisen reklamaation heti lauantai-iltana. Ja äsken soitin asiakaspalvelunumeroonne, josta minulle kerrottiin, että valitusosastolle ei ole puhelinnumeroa. Toivon pikaista yhteydenottoa, jossa kerrotte ensinnäkin, ovatko kenkäni löytyneet, miten saan ne takaisin ja lisäksi, miten Viking Line aikoo korvata aiheutetun vahingon. Onneksi tällä kerralla en ajanut suoraan laivasta työpalaveriin, mutta yhtä kaikki jouduin hankkimaan uudet kengät Suomessa oloni aikana. Onks mä nyt tyytyväinen tähän? Mä laitan vielä, että kanta-asiakasnumeroni on ja kuljen varsin säännöllisesti reittimatkoja Tukholma-Turku välillä. En ole kiinnostunut ilmaisista risteilylahjakorteista, sillä ensinnäkin meillä on niitä jo runsaasti ja toiseksi käytämme laivojanne
ensisijaisesti reittimatkoihin. Toivon siis, että kenkien katoamisen aiheuttama mielipaha korjataan asiallisesti ja pikimmiten. Odotan tietoa korvauksesta ja kengistä viimeistään torstain paluumatkan aikana. Ystävällisin, tai en mä tiedä olenko mä ystävällisin, laitetaan vaan terveisin. Terveisin Raisa Haikala. Lisään puhelinnumeron ja sähköpostiosoitteen, vaikka itse asiassa heillä on nämä kaikki tiedot mun varauksen yhteydessä. Ja sitten laitan vielä kotiosoitteen. Noin. Ja nyt painan lähetä. Vielä kerran luetaanpa valitus. Matkustin lauantaina 17.6. Viking Graceillä Tukholmasta Turkuun reittimatkalla. Nyt on ehkä syytä kuitenkin tarkistaa vielä, että nuo päivämäärät piti paikkaansa. Avataanpa tuolta kalenteri. Kyllä, 17. päivä ja torstai on 23. päivä. Eli matkustin lauantaina 17.6. Viking Graceillä Tukholmasta Turkuun reittimatkalla. Varausnumero on, numero oli 8326. Palaamme Tukholmaan Graceillä torstai-iltana 23.6. Matkan aikana siistiä saapui hyttiimme ottamaan likaiset lakanat. Olimme hytissä itse siivouksen aikana. Siistiä heitti lakanat lattialle ja ottaessaan likaiset lakanat mukaan hän otti epähuomiossa kasan mukana kenkäni. Puoli tuntia ennen saapumistamme satamaan olimme lähdössä autokannelle, kun huomasin, että kengät ovat kadonneet. Minulla ei ollut toisia kenkiä mukana. Etsin välittömästi hyttisiivoojan, joka ilmoitti asiasta vastaanottoon ja nopeasti penkoi lakanoita, jos kengät olisivat löytyneet. Ymmärrän, että satojen likaisten lakanoiden joukosta on mahdotonta löytää kevyitä kesäkenkiä. Kengät olivat keltamustat Wonders-merkkiset naisten balleriinat ja niiden ostohinta oli lähes 100 €, joten olen erittäin harmissani kenkien katoamisesta. Lisäksi laivasta poistuminen paljain jaloin oli epämiellyttävää. Autossa pojallani oli onneksi varakengät, muuten olisin joutunut ajamaan autoa paljain jaloin. Koska laivasta piti poistua ja en halunnut pidätellä muita automatkustajia, lähdin kannelle ajoissa sen enempää valittamatta kengistä. Jätin ensimmäisen kirjallisen reklamaation heti lauantai-iltana ja äsken soitin asiakaspalvelun numeroonne, josta minulle kerrottiin, että valitusosastolle ei ole puhelinnumeroa. Toivon pikaista yhteydenottoa, jossa kerrotte ensinnäkin, ovatko kenkäni löytyneet, miten saan ne takaisin ja lisäksi, miten Viking Line aikoo korvata aiheutetun vahingon. Onneksi tällä kerralla en ajanut suoraan laivasta työpalaveriin, mutta yhtä kaikki jouduin hankkimaan uudet kengät Suomessa oloni aikana. Kanta-asiakasnumeroni on bla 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 ja kuljen varsin säännöllisesti reittimatkoja Tukholma-Turku välillä. En ole kiinnostunut ilmaisista risteilylahjakorteista, sillä ensinnäkin meillä on niitä jo runsaasti ja toiseksi käytämme laivojanne ensisijaisesti reittimatkoihin. Toivon siis, että kenkien katoamisen aiheuttama mielipaha korjataan asiallisesti ja pikimmiten. Odotan tietoa korvauksesta ja kengistä viimeistään torstain paluumatkan aikana. Terveisin Raisa Haikala ja yhteystiedot. Ja nyt katsotaan, mitä tapahtuu. Feedback. Recipients, eli vastaanottajat. Feedback at ei mikään gmail.com, vaan vikingline.com.
Noin. Ja sitten lähet. Sinne meni. Ja nyt jäädään odottelemaan ja katsomaan, mitä tulee.